Hei. Me Barnahus-hankkeessa ollaan jo muutaman vuoden ajan kehitetty tietoperustaisia ja lapsiystävällisiä palveluita lapsille ja nuorille, jotka ovat kohdanneet väkivaltaa tai ovat väkivaltaepäilyselvitysten kohteena. Verkkovälitteiset lapsiin kohdistuvat rikokset ja lasten ja nuorten verkossa kohtaama seksuaalinen häirintä on tällä hetkellä oikeastaan sellaisia asioita, joita yksikään lapsen hyvinvointiin ja turvallisuuteen keskittyvä hanke ei voi sivuuttaa, ei myöskään me. Kyseessä on ilmiö, joka koskettaa varsin suurta osaa lapsista tai nuorista, ainakin jollain tavalla. Tämä on ilmiö, joka pitää sisällään hyvin erilaisia tekoja, hyvin erilaista rikollisuutta, ja tämä on ilmiö, joka monella tapaa haastaa meidät aikuiset ja ammattilaiset. Jotta me voidaan havaita, ottaa puheeksi, toimia oikein, tarvitaan kouluttautumista ja tarvitaan aitoa halua ymmärtää lasten ja nuorten kokemusmaailmaa ja myös sitä jatkuvasti muuttuvaa ja kehittyvää verkkomaailmaa, jossa he elää. Näistä syistä yksi meidän tämän vuoden teemoista Barnahus-hankkeessa on ollut lapsiin verkossa kohdistuva seksuaalirikollisuus. Poliisin tietoon tulleiden verkossa lapsiin kohdistuneiden seksuaalirikosten tai verkosta alkunsa saaneiden seksuaalirikosten määrä on viime vuosina ollut nousussa. Erityisesti myös lapsia seksuaalisesti esittävien tai lapsiin kohdistuvaa seksuaaliväkivaltaa todistavan kuvamateriaalin määrä internetissä on hurjasti noussut. Me Barnahus-poliisiasiantuntijat aloitettiin työmme tässä hankkeessa kiertämällä kaikki Suomen poliisiyksiköt. Ja jokaisessa poliisilaitoksessa nostettiin yhtenä asiana esille tarve lisäkoulutukselle tämän ilmiön torjuntaa vastaan. Tällä hetkellä me ollaan hankkeessa laatimassa poliisille toiminnallista lapsirikostutkinnan käsikirjaa, johon tulee useita osioita ja ohjeita myös tätä verkkovälitteistä lapsiin kohdistuvaa seksuaalirikollisuutta ja sen torjumista varten. Me ollaan lisäksi poliisiammattikorkeakoulun kanssa yhteistyössä kehittämässä lisäkoulutusta tämän ilmiön tutkimista varten. Tämä ei kuitenkaan riitä. Me tarvitaan monialaisesti kaikkien toimijoiden osalta lisää ymmärrystä, jotta me pystytään kaikki yhdessä torjumaan tätä ilmiötä mahdollisimman tehokkaasti. Siitä lähti ajatus tämän seminaarin järjestämisestä.